Hei taas! Mä tein tänään kokeilla tällaista peliä kuin Polybritke. Tässä pitää rakennella jotain siltoja, että ajoneuvot pääsee tien yli. Ja muuta mä en tästä oikein tiedäkään tästä pelistä. Ootako, että nämä animaatiot on aika söpöjä, mutta tota... Siihen piti laittaa tuki. Nytkö se pääsee siitä? Jee. Tää on söpö peli. Entäs mä haluan laittaa asfalttia tänne? Tässä on road. Näin sitten. Okei. Tää rakentamisanimaatio on aika jännä. Tano. Eiköhän se onnistunut. Toikin suunnan on vähän puslemaisempi mun mielestä, vähän, että ei saa mennä samoihin, mutta juu. Anteeksi, mitä? Aa. Hetkonen, saanko mä pian rakentaa itse ilman, että antaa mitään ohjeita? Mitä nämä ovat? Okei. Aivan, mun pitää itse ottaa täältä kaikki nämä välineet. Nähtävästi toi silta kestää. Okei, tästä pitäisi mennä laivoja. Tästä sillan ali. Dödiin ja... Tämä? Aa, tai joku juttu. Mitä mä tein? Oh damn! Mitä tää tapahtuu? Aa, toivottavasti nää ei kovin paskot tätä nytte. Oh my god. mä oon parhain silta ja silleen. Oh damn. Se rikki. Kone. No niin, sen, että... Jaa, mistä toi tuli? Oh damn, mun pitää itse osata tehdä nämä. Niinku jaa... Kokeilla. Oh damn, se meni rikki jo pohjasta. Okei. Okay. Oh my god. Mitä joo pitää tehdä, että tää kestäis tää siltaa? Mitä sinä haluat, että minä teen peli? Jaha, mä voin rakentaa tänne... Aamurahat loppui! Se ei kestä! Alkuun se ei kestä! Oh my god! Miten minä poistan nämä? Roskakori. Jees. Mis mun rahat on? Jaa, tuolla. Minun budjettini ylittyy ja mä en tiedä mitä helvettiä mä rakennan täällä. Oh my god, se meni rikki! Oh my god, se meni rikki ennen kuin mä en saa. Mä en tiedä mitenkä tämä tehdään. Heti kun mä saan itse säätää, niin mä oon ihan hukas. Tää pitäis ottaa joku paino. Painorajoitus, että ei saa laittaa liian painavia. Itse olet liian kaukana! Ei saa laittaa liian painavia autoja menemään tästä. Meneekö se nyt siitä? Oh my god! Jos mä laitan näin, mä laitan noin. Ei, ei, miten tämä saa pois? Noin. Sitten mä laitan ton noin. No. Sitten mä laitan... Näin. Näin. Saanko mä nyt? En. Tää tämmönen oma... Tää tulee oikein painamaan niin paljon, että tää räksähtää varmaan heti pois.
Noin, nyt se ei räksähdä alas. Oh my god! Nytkö sinä menet? Oh my god. Pari euroa sinne tänne, noni. Jos se nyt... Hei, kattokaa, se ei mennyt rikki! Oh my god, mä sain sen! Ai luoja. Okei. Jos mä tajusin, niin toi on jotenkin omalla tavallaan painavempi tämä auto. Tukeva silta on kaiken A ja O. Oh my god. Tämä on rakennelma näyttää jokseenkin kauhealle. Aika symmetrinen. Toimiskohan se? Oh my god, se hajoo. Mitä helvettiä siellä nyt tapahtuu? Joo, stoppa. Jos mä laitan noin. Vaikka se sittenkin liian painava ja sen takia se räksähti. Mä en nyt enää muista, mitä siellä tapahtui. Minä tuen tämän kaikilla mahdollisilla konsteilla, ettei se enää räksähdä. Sehän räksähti jostain näiltä main. Nyt se ei räksähdä enää. Oh, se on tukeva silta. Damn. Joo. Siinä on vähän painavempi auto pikkuauton kanssa. Tästä tuo aika mielenkiintoista. Tämä on omalla tavallaan söpö peli, kun tää on tämmönen... Miten se sanoit? Kyllä te kaikki huomaatte. Tällainen... Hauska. Tai tällainen ruutupaperi. Tai vanhan näköinen. Tai tämmönen... En mä tiedä. Mä seitän koko ajan sanaa tämmönen. Ikävästi siltä, että tää tulee räksähtämään, mutta kokeillaan. Oh, se ei ole kovin tukeva. Pikkuauto pääsee, pääseekö iso? No, kummakin pääsee nätisti. Jos ei tässä tule mitään haastetta, niin mun jokainen silta tulee näyttää ihan identtiseltä. Ellei tää sitten muuta kaikkea, koska tää painaa 2,5 tonnia, jos mä nyt tajusin oikein. Okei, tässä se haaste sitten tulikin, se pitää päästä ylämäkeen. No niin, jos tää silta ei kanna autoa, niin se on voi voi. Okei, se ei kanna edes itseänsä. Entäs mä teen tälle tämmösen? Jutu, se on vähän niinku ankkuri. Ei sittenkään. Se ei ole ankkuria nähnytkään. Hyvästä kiemurtelusta puheen ollen. Oh my god, se on muka liian kaukana. Musta tuntuu siltä, että tää silta tulee taas tiputtamaan itse itsensä ennen kuin auto ei ajaa yli. Kokeillaan. Mä sain sen, jee! Jups! Eka episode Polypritkeä oli siinä. Ja jatkoa tulee sitten seuraavassa episodissa. Nähdään taas silloin. Moi moi!